ja sit mennään. Päästiin tänne meidän mökille ja ei voi muuta sanoa kuin että tervetuloa Vetsijoelle. Nyt on sauna lämpimässä, kello on jotain 12 paikkeilla illalla. Niin kuin näkyy, täällä ei ollenkaan ole pimeä missään vaiheessa. Paikalta ollaan siis Vetsikossa, Vetsikon kylällä Utsjoen kunnassa, vähän Nuorigamin suuntaan sitä Utsjoen kirkon kylältä. Meillä on täällä tämmönen pieni mökkirakennus, josta me sitten suoritetaan tonne etelän suuntaan vähän syvemmälle erämaahan pikku vaellus. Ja sitten olisi tarkoituksena käydä tuossa Tenojoella kans sitten ihan paikallisen soutamana ja kokeilla, jos sieltä tulisi sitten sitä isoa saalista. Ei tässä, mä lähden nyt saunomaan ja tsekkaillaan, huomenna lähdetään todennäköisesti sitten vähän liikkeelle jo. Noniin, sitten lähdetään käymään tossa. Mennään joeuomaan tohon suuntaan joku semmonen 6 kilometriä, jossa meillä on sitten semmonen pieni laatikko, otetaan sieltä laavu mukaan, kalastellaan vähän matkalla ja suunnataan sitten huomenna aamusta tonne Tunturijärville. Tunturijärville vähän kalastelemaan ja siellä olisi tarkoitus yöpyä 1 yö siellä Tunturijärvillä ja sitten valua sieltä tuntureita pitkin takaisin tänne meidän mökille. Mutta nyt lähdetään vähän kävelemään ja katsellaan, että tuleeko sitä kalaa sitten sieltä jostain. No niin, nyt ollaan päästy tähän, me ollaan laavu napattu mukaan ja ollaan tässä kalasteltu 1 päivä tässä Pääjoella ja ruvetaan sitten tässä pikkuhiljaa niin tuonne Tunturijärville siirtymään ja käydään katsomaan, että mitä sieltä Tunturijärviltä löytyy. Siellä olisi 1 yö tarkoitus sitten majailla ja nukkua tuossa laavussa, niin kun palaillaan takaisin mökkiin. On kuule taimenet paistettu kuule voissa ja kermassa ja kuksassa on valkoviiniä. Ei harmita yhtään mikään. Ai, kello on jotain 6. Ulkona aika jäätävä myrsky, tulee vettä ja tuulee. Ja meitsi on keskellä korpea laavussa ja kuuntelen Yleäks aamua. Korkeuttaa täällä on yli 300 metriä meren pinnasta ja täällä saatiin kännykät vähän kuulumaan. Päivittelin tossa sosiaaliset mediat nopeasti ja ruvetaan tästä pikkuhiljaa valumaan sitten tonne alaspäin jokiuomaa kohde, mistä meidän mökki löytyy, että päästään sitten 3 päivän jälkeen sitten vihdoin taas vähän peseytymään ja saunaan. Tuuli täällä on aika kova, ei täällä meinaa sais minkäänlaista majoitusta pystyy täällä ylhäällä. Että nyt vaan jatketaan matkaa.
Tässä nyt elellään maanantaita, kello on kohta 7 aikaan päivällä ja viikkorauhoitus päättyy, eli täällähän kerran viikossa sunnuntai-ilta 7 maanantai-ilta 7 niin ei saa kalastella ollenkaan ja viikkorauhoituksen aikana niin nykästiin tosta laudat tohon kattoon, tuli vähän siistimpi tästä mökistä taas kerrasta ja ennen viikkorauhoitusta niin tossa lauantaina oltiin Tenolla soudulla, siinä oli meidän yksi tuttu paikallinen souti meitä vähän siinä Tenolla ja nappasin siitä sitten 5,4 kilosen lohen ja faija samalla sai täältä meidän joelta sitten taas Vetsijoelta niin 4,5 lohen, niin ollaan päästy kyllä ihan kalan makuun mukavasti. Eilen paisteltiin vähän lohin medaljonkeja ja tänään olisi tarkoitus savustella tuossa nuotiolla sitten vähän lohtaa. Se on ihan mukava, että tälleen 1,5 viikon kalareissulla niin pääsee sitä kalaakin välillä maistelemaan. Tarkoituksena olisi tässä vielä tää ja huominen ja sitten kalasteltaisiin ja keskiviikkona niin otetaan nokka sitten takaisin mökkiä tonne Rantasalmen suuntaan. Katsellaan nyt mitä tässä kerkee vielä tapahtumaan. Nyt alkaa pikkuhiljaa olla reissu tehty. Tavarat pakattu, mökkiä laitetaan justiinsa lukkoon ja me ruvetaan valumaan ikävä kyllä täältä ihanasta Lapin karusta tunturimaisemasta niin poispäin. Ja tarkoituksena olisi sitten palata omalle mökille Rantasalmelle yhden nukutun yön kautta, että tuossa Rovaniemellä tai Luostolla sitten nukutaan yö. Tähän alkaa sitten pikkuhiljaa loppumaan meitsin video ja mukavaa, että olit matkassa ja kertokaa mitä tykkäsitte vähän tämmöisestä erilaisesta luontotyyppisestä videojutusta, niin pystyy vähän kehittämään. Voin ehkä hoidella vähän lisää tämmösiä luontotyyppisiä pätkiä tänne kanavalle. Ei mitään, tykätkää ja jos tykkäsitte ja näitä normaaleja hölöpölöjä. Ei mitään, seuraavaan videon asti se on moro!